150, 200, 250, 250 täällä onko 260, 270, 275, 280, 285, 290, 300, 305, 310, tehdään 2 kertaa 310, 3 kertaa. Samsungin digikamera L210. Onko sillä mitään varauksia tai isoja? Apuilla. Se on varmaan siellä sisällä. Tuli näymissä. 10, 15, parikymppiä, 30, kerran 2 kertaa 35, kerran 2 kertaa mitä siellä. Pari lisää eli 37, 40, kerran 2 kertaa 40, 3 kertaa 40. Rannekelloja kasa jokunen määrä. Kivassa tommosessa kannettavassa lahjasetissä. Voi mennä ystävätärtä tapaa. Parikymppiä. Kerran 2 kertaa 25. 30. Kerran 2 kertaa 30. 3 kertaa 30. Pölle puutarhaa. Kyllä, lähdetään laulamalla pienen perheen. No niin, mitä pölle puutarhaa maksaa? 2 euroa, 5 euroa, parin kertaa, 10. Silläkö pistetään? Ensimmäinen, toinen, 3 kerta. Ja säkillä. Ja naisten miesten reppuja, hiusten kuivain, paranaikainen Philips, MP3-soiti, Samsung ja Philips, Nokia, Samsung, taas. Ja sitten CD-levyjä, kirjoja ynnä muuta. Ja ravattajakin näkyy ja kenkä. Hyvää hihnaa ja tommosia. 20, 50, 60, 70, 80, 85, 100. Kerran 2 kertaa 105, 107, 110, 115, 120, kerran 2 kertaa 122, 125, kerran 2 kertaa 125, 3 kertaa 125. Kotialaisia 60, 20 ja 60, 60. 2 kappaletta ja Samsungin E2,5. Varaoseksi, matkapuhelin. 20. Kerran 25, 30, 35, 40, 45, 47, onko 50? 50, kerran 2 kertaa 52, 55, 60, 65, kerran 2 kertaa 65, 3 kertaa 65. Aivan tasapaino. Mä ajattelin, että no niin, tulee salkullinen ATK-laitteita. Piirilevyä ja piuhan pätkää ja tuuletinta ja tommoista pientä kiloa. 5 euroa, 10, 15, 20, kerran 2 kertaa 25, kerran 2 kertaa 30, kerran 2 kertaa 30, 3 kertaa 30.
Olympus Hyper Crystal. Digikamera. Vesitiivis ja iskun kestävä. 10 megaa. 20. 25. 30 monen. 35. 40. 45. Kerran 50. 55. Kerran 2 kertaa 55. 60. Kerran 2. 65. Kerran 6. Joo, 66. Hyväksytään. Kerran 2 kertaa 67. 70 ja kerran 2 kertaa 3 kertaa 70. Vision digiboksi antennitalouteen. 5 uudelta jo. Hyppi. Kerran 2 kertaa 10. 3 kertaa 10. Kopeita 66 grammaa. Kaula on tuijotettavaa kettinkiä ja leijona ok ja sormusta ja joku rannekin. Kodun tapainen. 66 grammaa hopeita luvata. Parin kertaa. 30. 32. 35. 37. 40. 45. 47. 50. Kerran 2. 52. Kerran 2 kertaa 52. 3 kertaa 52. Marimikon pikku bussissa silmä- ja aurinkolaseja ja osassa potalle mukana. 5, 10, 12, 20, 25, 27, kerran 2 kertaa 27, 30, 32, kerran 2, 35, kerran 2 kertaa 38, 40, kerran 2 kertaa 42. Kerran 2 kertaa 42, 3 kertaa 42. Rannekelloja. Täytyykö näytellä? Rannekelloja. Noniin. Siinä. Ajoi! Ajoi! Niin, nyt vähän näytellään. Onko 70? Tässä alkaa kuulee jo kaikkea. Ettei vaan olisi mieli kotona jo. 15. 20. Ja nyt on äkkiä nyt. 22. 25. Kerran 2 kertaa 25. 30. Kerran 2 kertaa 30. 3 kertaa 30. Neule lakkaa, verhot ja tarvikkeita. Siitä pikkuisen kantapäällöiden. 2 euroa, 5 euroa. Ensimmäinen, toinen, kolmas, 5. Niin, ja reppuja, naisten, miesten vaatteita, asusteita, kenkiä, aidan, terveys, kosmetiikkaa, DVD, elokuvia, Aalto-Malja, nokialaisia parikappaletta, Ampeen 3 soitin ynnä muuta ja tuikkukynttilöitä. 50, 70, 100, 110, 115, 120, 125, 130, 135, 140, 150, 155, 155, 30, 105.
18 karaatin kultaa ja 20 kiloa. Pienen kierros he vaativat sitä. Yleisö on niin vaativaa nykyään.